tosiaan niin lasten tehtävähän oli tehdä töitä silloin. Siis mä muistan, että munkin tehtävä oli niin sitten mä joko hoidin sitä pikkuveljeä tai sitten niin kesällä niin kitkemistä. Ihan piti ketkeä. Kaikkihan silloin otettiin niin kuin siitä omasta maasta. Oli perunat ja porkkanat ja punajuuret, lankut ja mansikat ja marjat. Kaikkihan tehtiin itse. Sitten käytiin marjassa. Kotiin ei saanut tulla, jos ei ollut ämpäri täynnä. Se oli ihan... Ei ollut menemistä, jos ei ollut se mustikkasaanko täynnä. Ja nykypäivän näkökulmasta, kun mäkin olen 90-luvulla kasvanut, niin se vaikuttaa aika työläältä tavalta viettää nuoruutta. Oliko teillä aikaa esimerkiksi koulunkäynnille tai kävikö kukaan teidän lapsen perheestä tai perhelapsista? Kaikkihan kävi koulu. Silloin oli kans koulu. Joo, kaikki kävi totta kai koulun. Koulun kävi kaikki ja mun sisarukset ne kävi sitten, niin silloin oli jatkokoulu, mikä oli sitten tämän kansakoulun jälkeen. Mä kävin sitten tyttökoulua, 5 vuotta kävin sitten, kyllä sain käydä. Kyllä, siis koulu, se oli tosi tärkeä. Joo, ja läksyt piti tehdä ja tää meidän äitipuoli vahti oikein, että kaikki läksyt tuli ja varmasti tuli tehtyä. Niin. Kyllä se sillä lailla oli muuten, niin kuin, siis se oli työlästä. Niin. Se oli työlästä, mutta erilaista. No mitäs nyt kesällä sitten, niin kun ajatellaan niin kesälomaa, koulun kesälomaa. No se oli sitä kitkemistä, marjastamista, maton pesua, iso talo kuitenkin, paljon räsymattoja. Ja mun tehtävä oli pestä niitä räsymattoja. Siinä oli, sanottiin Savilammeksi lampi lähellä. Niin siinä fillarin tarakkalle vaan kuule tarakka täyteen mattoja ja sitten lähdettiin. Ja sitten oli vielä pienempi sisko ja sitten se pikkuveli vielä vahdittavana mukana. Kukaan ei tänä päivänä niin siis päästäisi tuommoista vähän toisella 10 olevaa tyttöä niin kuin pari vuotta nuoremman ja sitten vielä niin kuin ihan tämmöisen 2-vuotiaan Tiitiäisen kanssa niin johonkin järven rannalle pesevään mattoja. Mitenkäs